Nykymaailma haastaa ihmistä sen jatkuvalla kehityksellä ja muutoksella. Emme pysty enää kokemaan rauhaa ympärillämme, koska olemme jatkuvasti äänien, valojen, teknologian ja muiden ärsykkeiden ympäröivänä. Kun suljet silmäsi, avautuu sisäinen maailmasi. Avain sisäisen maailman kehittämiseen alkaa mielen hallinnasta. Siellä tapahtuvat ajatukset, tunteet ja erilaiset energeettiset ilmiöt. Haluaisitko sinä oppia ymmärtämään ja kehittämään sisäistä maailmaasi sinun haluamaasi suuntaan? Intuitio Inner Performance-valmennuksessa saat tarvittavat työkalut oman sisäisen maailman kehittämisessä ja ymmärtämisessä. Aivan kuten ulkoista maailmaa voidaan muokata, niin myös sisäistä maailmaa voidaan kehittää ja vahvistaa. Voimme aina löytää sisäisen rauhan ja selkeyden sisältämme. Kaiken takana on hiljaisuus. Polku sinne on helppo ja yksinkertainen. Se, kenellä on rohkeutta ja kärsivällisyyttä, varmasti löytää perille. Käy hiljaisuudessa, mene hiljaisuuteen ja mikä tärkeintä, muista hiljaisuus.